Ja veikkaan, että täällä on jonkin verran niitä pituusittajia juoksemassa, joten otetaan nämä palkinnot sitten aikajuoksuviestien jälkeen. Täällä noin aalettakin. Tasaisesti tullaan siellä kolmannen osuudet lähtemässä liikenteeseen. Savonlinnan Riento, Helsingin kisaverikon, Ruukaställän Aura käyvät tästä tämän erän voitosta kamppailua. Savonlinnan Riento ja Ankkuri Kokkonen tulee siellä Ankkuri-osuutta kaikista vahvimmin ja Savonlinna vie tämän juoksun niminsä. Epävirallinen voittaa 42-10. Saattaakin olla, että Lappeenrannan urheilumiesten 42.04 aika olisi vielä tämänkin erän jälkeen kaikista nopein, mutta katsotaan viralliset erätulokset hetken kuluttua. Tämän jälkeen meillä on jäljellä vielä 6. ja 10. alkejuoksuerä. Savonlinnan Rienton virallinen voittoaika 42.07. Eli Lappeenranta on edelleen kärjessä 42.04 juostulla ajallaan. 6. ja viimeiseen erään kautta sitoutuu Tampereen Pylly